Tänään puhutaan ledeilystä. Moikka ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään meillä on vähän vaihtelua noihin rataesittelyvideoihin, kun me puhutaan aika ajankohtaisesta aiheesta, eli ledeilystä. Nyt kun Suomessakin alkaa pikkuhiljaa olla jo aika talvi, ja mullakin kun on koulu sen verran myöhään, että usein kun tulee kotiin, niin kerkii istahtaa alas syömään, ja sit siellä onkin jo pimeätä, niin ei oikein enää voi samalla tavalla käydä radoilla heittelemässä iltapäivisin kuin mitä tottu just kesällä ja syksyllä, et pysty. Sen takia, jotta ei ihan menisi nyt retuperälle tää frisbeegolfaus, niin on olemassa tämmönen juttu kuin ledifrisbeegolf. Ja se on mun mielestä tosi mukavaa, koska silloin on tosi tunnelmallista, kun sä meet vaan niinku ledikiekkojen kanssa just johonkin pimeeseen mettään ja on hämärää ja siinä on vaan jotenkin niinku ihan oma fiiliksensä, tiettäkö? Ja toisaalta on positiivista, että ei ole niin paljon ruuhkaa, koska ketkä hullut nyt oikeesti käy frisbeegolfaamassa pilkkopimeellä. Ledeilys on kans kiva just se, miten sun ei tarvi raahata todellakaan koko bagia mukaan mettää, että riittää kun otat vaan 1 tai 2 kiekkoa, pistät niiden pohjaan ledit ja sit sä oot valmis menee sinne. Sitten se on kans, samalla ei tule niin paljon paineita pelata hyvin ja tälleen, kuin mitä saattaa tulla ihan perus normireenikiesseillä, niin se on silleen just niin kuin, se on mukavaa, ehkä vähän enemmän niin kuin leikkimielistä, että ei ota kaikkia virheitä, mitä tulee niin vakavasti. Mutta joo, eipä siitä sen enempää tälleen ledeilystä yleisesti, vaan voitais ruveta katsomaan, että mitä kaikkea sun tarvii niin kun tietää ylipäätään, jos sä meinaat lähteä ledeilemään ja mitä eri vaihtoehtoja on, että miten sä voit pistää sun kiekkoihin vähän valoja ja mitä tulisi ottaa huomioon ja muuta tämmöistä. Okei, eli nykyään on jo olemassa aika paljon erilaisia vaihtoehtoja, että miten sä voit lähteä ledeilemään, on kaikkien eri valmistajien ledejä, voi tehdä itse. Voi niin kun hankkia glow-kiekkoja, mitä sä osoitat UV-lampulla ja ne rupeaa loistaa silleen tosi coolisti. Et valinnanvaraa on ja varmasti jokaiselle löytyy joku oma juttu. Että tässä videossa olisi tarkoitus nyt katsoa läpi muutama semmonen, mitä meiltä täältä kotoa löytyy esimerkiksi ja mitä mä itse tykkään käyttää. Ihan ekana me voitaisiin katsoa Viking Disksin ledejä. Nämä on siitä kivoja, että nämä tosiaan jää niin tosi hyvin kiekon pohjaan kiinni. Nämä on helppo asentaa, näitä tulee paketissa 4, ne on kaikki eri värisiä ja tosiaan nämä on tosi helppokäyttöisiä, sä läntäät sen tähän keskelle kiekkoa ja sitten täällä on tää on kautta off-nappi, mistä kun sä painat, niin sitten tässä on tämmöisiä vähän erilaisia valoja, että mistä itse tykkäät, voit käyttää. Ja just tavallaan kätevä, että jos haluat päästä helpolla, niin hankit paketin tommosia ja läntäät sen jonkun läpinäkyvän kiekon pohjaan. Ainoa ongelma, mikä noissa on, niin mitä porukalta on kuullut, että jos sä heität vähän kovempaa ja osut johonkin puuhun, niin se saattaa sammua. Ja se on vähän ikävä homma sitten pimeässä metässä, koska sitten se kiekko saattaa jäädä sinne, kun ei ole enää sitä lediä siinä tukena. Mutta muuten noi on kyllä mun mielestä tosi hyviä. Ja just semmosia kivoja, että kun sä kerran ton pistät tohon, niin sä voit käyttää sitä sitten tosi monta kertaa sitä kiekkoa, kun sä just saat sen valon pois päältä ja päälle, niin että se ei koko ajan loista ja sit niinku heti menetä tehojaan. Sitten on myös olemassa sellaisia erilaisia ledilastuja. Esimerkiksi Discmanialla on ilmeisesti ihan hyviä. Me ei nyt tähän hätään saatu semmosia tälle videolle esiteltäväksi, mutta ilmeisesti nekin toimii aika jees. Ja luulisin, että just jostain YouTubesta tai jostain netistä, mistä ikinä niitä voi ostaakaan, niin löytyy vähän tarkempaa kuvausta niistä. Että sitten on tietty vaihtoehtona meidän DIY-ihmisille, että sä voit tehdä ihan itse sun kiekon pohjaan ledit. Se on tosi helppoa itse asiassa. Sä tarvit vaan tämmöisen nappipariston ja sitten tämmösiä, siis ihan ledejä vaan. Ja tää on niinku siitä hyvä, että tää ei maksa käytännössä mitään. Ostat nappiparistoa ja sit tilaat jostain tyyli eBaystä tai Wishistä kauhean kasan näitä tämmösiä pikkuledejä ja pistät ne kasaan itse jonkun teipin kanssa ja se on siinä. Että nää on tosiaan kanssa aika helppoja. Neissä on vaan se, että sun pitää aina purkaa nää, jos sä et halua, että niin kun, tiedätkö, näitä paristoja kuluu turhaan ja tälleen, mutta se ei ole mikään kauhean iso homma, varsinkaan jos sulla ei ole kauheata kasaa kiekkoja mukana. Mutta joo, mä voisinkin seuraavaksi näyttää, että miten helppoa tämmöisen oma tekemän ledin kasaaminen on.
Okei, eli tosiaan sä voit itse tässä vaikuttaa siihen, että miten kirkkaan sä haluat siitä sun ledistäs, että kuinka paljon valovoimaa sä haluat, että on just sillä, että niin kun montako sä näitä pikkuledejä siihen pistät kiinni. Että voi pistää 1, voi pistää 2, meillä on yleensä 3, mutta nyt kerta ollaan menossa kuvaamaan, niin jotta saadaan pikkasen lisää valoja, jotta näkyy, niin mä ajattelin pistää 4. Eli tosiaan huomaa, jos katsoo tätä LEDiä vähän lähempää, niin siinä on tommonen pidempi tavallaan tää metallijuttu ja lyhyempi, tai just toisinpäin mitä mä näytin, mutta kuitenkin. Että sun pitää huomata, jotta tää menee päälle, niin pistä se lyhyempi tähän kiekon tai tämän niinku patterin päälliosaan. Sä erotat sen siitä, että siinä ei ole näitä valmistustietoja, pohjalla on valmistustiedot. Ja sitten sä vaan pistät niin monta tämmöstä pikku lediä. Näissä meidän omissa huomaa vähän jo, että joita on käytetty, niin ei toimi enää ihan yhtä hyvin. Ei loista niin paljon. Mutta kutakuinkin tälleen. Just toki riippuen siitä, että montako sä haluat niitä pistää, niin näin. Eli tosiaan siinä kohtaa, kun sulla on tää ledi nyt sit tälleen kasattuna, niin otat pienen palan just ihan vaikka tämmöstä perus läpinäkyvää teippiä. Ja toivot, ettei nämä sun ledit sillä aikaa tipu, kun sä koitat pistää tätä. Ja kääräset tän tähän tälleen tosi tee se itse tyyliin ympärille ihan vaan, jotta noi pysyy tässä pikkasen paremmin kiinni just tässä patterissa eikä lentele sinne tänne nämä ledit. Eli ensimmäinen vaihe suoritettu. Sitten seuraavaksi, kun lähdetään kiinnittelemään tätä lediä siihen itse kiekon pohjaan, niin kannattaa ottaa huomioon, että jotta se ei tipaha. Tämä pätee myös noihin muihin, missä on liimapinta tai teippaat sen kiinni sinne kiekon pohjaan, niin sen kiekon pohjan pitää olla puhas, koska muuten se tippuu siitä herkästi. Et hyvä sen puhistamiseen on esim. Tämmönen mäntysuopa-liuos, mitä me itse ollaan just käytetty siihen, että saa sen pohjan semmoiseksi, että on edes niinku toivoa, että siihen jotain jää kiinni ja ei ihan heti tipaha. Sitten jos tuntuu vielä siltä ja sattuu olemaan käsillä, niin voi pyyhkäistä tämmöisellä sytkäripensalla sitä kiekon pohjaa. Lähtee tosi hyvin kaikki rasvat ja kaikki siitä. Ja sitten luulisi jo jäävän kiinni. Sitten se, että millä teipillä sä tämän ledin voit pistää kiinni, niin ihan miten itsestä tuntuu. Voi käyttää joko tämmöistä kirkasta pakkausteippiä, tai sit voi käyttää myös ilmastointiteippiä. Toki tässä pakkausteipissa on se, että se niin kuin näkyy molemmille puolille se ledi, että se ei valaise vaan sitä kiekon yläosaa. Mutta jotkut tykkää myös käyttää ilmastointiteippiä, tosin tästä saattaa jäädä vähän jälkiä kiekon sinne pohjaan. Mutta ihan miten itsestä vaan parhaalta tuntuu, niin kumpi vaan toimii oikein hyvin. Okei, eli nyt kun meillä on kiekko, mihin me halutaan pistää se ledi, jonka pohja on tosiaan putsattu, jotta se pysyy siinä mahdollisimman hyvin, niin me vaan koitetaan saada tää mahdollisimman paljon tähän kiekon painopisteen keskelle, mikä on siis tässä keskellä kiekkoa. Se on sinällään aika helppo, koska tää on kuitenkin samalla lailla ympyrä, niin ei ole niin kauhean arvailua. Ja sitten kun se on about tuossa keskellä, niin otetaan just pakkausteippiä tai ilmastointiteippiä, ihan kumpaa sä oot nyt päättänyt, että sä haluat käyttää. Ja tää on ehkä haastavin vaihe tässä, koska pitää olla tosi tarkkana siitä, ettei tähän teippiin jää minkäännäköisiä ryppyjä tai mitään, varsinkaan sinne reunoihin, koska muuten sinne alle pääsee kaiken maailman kosteut ja likaa. Ja sitten se teippi lähtee irtoamaan siitä ja se ei ole ledeille ihan kauhean hyvä juttu. Sitten tosiaan tässä teippausasiassa kannattaa ottaa se huomioon, että teet tää kotona ennen kuin lähdet heittelemään, koska nämä teipit tarttuu paremmin lämpimässä. Et ne ei oikein tykkää siitä, jos rupeat niiden kanssa säätämään sitten vasta siellä radalla, kylmässä, pimeässä. Ja se on muutenkin kivempi, kun sä oot tehnyt kaikki alkuvalmistelut jo ennen kuin sä lähdet sinne kiessille, niin sit ei tarvi muuta kuin nauttia heittelystä. Okei, eli nyt meillä on tässä tosiaan kiekko, missä on tää itse tehty ledi pohjassa. Löytyy kiekko, missä on toi Viking Disksin ledi pohjassa, missä on tosiaan nämä 3 eri asetusta. Ja sitten löytyi kans yksi Glow-kiekko tuolta meidän kiekkopinoista,
minkä kanssa me tosiaan käytetään tämmöisiä UV-lamppuja, millä kun tätä sohii, niin tää ei näy valosas nyt niin ihan yhtä hyvin, mutta onneksi kun pistää pimeeseen, niin näkyy kyllä hyvin. Eli tosiaan tässä oli nyt niin kuin 3 eri vaihtoehtoa, mitä voi esimerkiksi käyttää, jos sä haluat lähteä ledeilemään. Ja joo. Sitten sen lisäksi, että sulla on kiekot, missä on jotain valoa, jotta sä löydät ne siellä pimeässä, niin mä suosittelen, että otat mukaan esimerkiksi otsalampun, koska se helpottaa sun elämässä, kun sä et ole ihan pimeässä. Toki, jos sä haluat mennä kunnon extreme-moodilla, niin se ei ole mitenkään välttämätön, että sä pärjäät kyllä ihan noilla kiekoillakin. Mutta itse tykkään just, että vähän sitten näkee, ettei jokaiseen juureen, mikä on maassa niin kompastu ja muutenkin on ihan pilkkopimeässä. Sitten kans helpottaa, jos sulla on joku lamppu, minkä sä aina käyt viemässä korin päälle, tai jos teidän lähiradan koreissa on heijastinauhaa, jota sä voit sitten sohia vaikka sillä sun otsalampullas, niin vähän paremmin tietää, että mihin päin on heittämässä. Et sekin kyllä niin kuin helpottaa hurjasti. Sitten vielä semmoinen pieni huomio siitä, että millainen rata olisi hyvä valita, jos sä haluat lähteä ledeilemään, niin mä itse suosittelen semmoista aika avointa, että ei olisi mitenkään ihan hulluna yllätyspuita ja just, että ei olisi mitään risukkoa, mihin sä sit kuolet sinne mennessäs. Ja just ei ihan hirveän pitkiä väyliä ainakaan itse huvita lähteä pimeässä heittämään, niin just tämmöiset kivat pienet neppailuradat, mitkä on aika avoimia ja silleen helppomaastoisia, niin ne on mun mielestä parhaita ledeilyratoja. Mutta joo, eipä varmaan mitään sen ihmeempää tästä ledeilystä nyt sit yleisesti, että voitais vaan lähteä vähän kattelemaan, että millaista se on sitten tuolla oikeasti ulkona pimeässä heitellä tämmöisillä kiekoilla. Oli kyllä nyt huomattavasti normaaliikin pimeämpi keli täällä. Että ei kyllä nyt ollenkaan tiedä, että tuliko näistä videoista mitään, että näkyykö niissä oikeasti yhtään mitään. Että niin kun toivotaan, että niin kun jotain näkyy, mutta jos ei näy, niin ei se mitään. Käydään vaan toisella radalla sit kuvailemaan, missä toivottavasti näkyisi vähän paremmin. Joka tapauksessa nähdään radoilla ja muistakaa, että tytötkin ribbaa!